Huomenta. Kello on nyt varttia vaille 9 ja mä oon täällä kodan pihalla, kuten varmaan kuvasta näkyy. Ja, tähän mä sanoisin. Eilinen oli aikamoinen päivä, mutta ihan hyvin siitä sit kuitenkin selvittiin. Että, mutta kyllä nyt on kans vähän semmonen takkune, että toki nyt mulla on toi teltta on tossa. Mä laitoin sen tuohon kodan viereen ja tietty se on just siinä suunnassa, että aurinko ei aamulusta heti paistanut siihen, niin se on aivan, siis aivan täynnä kondensioa. Siis tää on tämmöisessä niin kuin järveä joka puolella ja suota toisella puolella, niin tää oli aika kostea paikka yöpyä. Ja tuossa viiden aikaa mä itse asiassa kömminkin tonne kotaa sitten takaisin sisälle, että mä ajattelin, että mä nukun siellä. Mä en jotenkin saanut tuossa teltassa sit kauhean hyvin nukuttua, kun ei toi paikka ollut nyt mikään kauhean erikoinen. Ja sitten mä teen sinne pienet yhden pesällisen pieniä tuliakin sinne sitten vielä, että kyllä se vaikutti siltä, että se hormi toimii ihan hyvin, että ei siellä mitään häkämyrkystystä saa, mutta tarvii kyllä laittaa palautetta, että voisi sinne kyllä tuon hälyttimen tuoda tuonne kotaan, niin olisi vähän kivempi nukkua siellä. Mutta joo, mulla on tuossa vielä puuro syömättä, kahvi on juotu ja aamukakalla on käyty huussissa, mikä on aina ihan mukavaa ja näin. Oho, tuolla tässä tulee joku iso lintu. Mikähän toi on? Näkyyköhän, saankohan mistä tässä? Korppi. Niin, mä varmaan tässä tunnin päästä koitan lähteä, että toivotaan, että toi teltta on kuivunut siihen mennessä, että saa sen pakattua. Ja Puikkimajoen kautta Iisakkiin joelle järvelle. Mä en nyt enää muista. Olisiko ollut Iisakki järvelle? Tänään ajattelin tallustella. Siellä on varmaan joku rapiat parikymmentä kilsaa, mitä tulee, että huomattavasti lyhyempi päivä kuin eilen. Mutta vähän näytti nämä sadeennusteet niin kuin parantuneet. Ei ihan niin kauheat sadetta vielä tänään tulisi, mutta kyllä se illalla sitten alkaa. Niin mä koitan sitten päästä sinne autiotupaan sitten ennen iltaa. En pidä kauheasti kiirettä. Märillä kengillä kylläkin tänään mennään, koska tuossa on pari jokiylitystä ja sitten näyttää olevan soitakin taas ihan mukavasti. Tarvii toivoa, ettei ole samanlaista suojaa kuin eilen, että en uppoa. Että kyllä se nyt niin kuin jälkikäteen vähän nauratti, mutta sanotaan näin, että ei se siinä kohtaa, kun toinen jalka on siellä mudassa vielä uponeena, niin että mä sain oikein vetää sitä sieltä pois, niin oikein naurattanut. Mutta semmoista. Eiköhän tää monologi taas riitä tältä aamulta ja mä menen takaisin tonne sisälle syömään sitä puuroa ja sitten pakkailen loput kamat ja hilpasen tästä tonne Huikkimajoen suuntaan. Morjes. Tää alkoi pikkusen jo tihkuttaa. Mä melkein pääsin puoliväliin Silisjokea kuiviin jaloin, mutta sit ulppas yksi kivikeikka salta. Niin sit mä vaan kahlasin. Ois pitänyt alun perinkin vaan mennä. Ei nää märät kengät on niin paha. Mutta voin kertoa, että kun mä pääsen sinne retkelyreitille, niin mä oon ikionnellinen. Siis tää suunnistaminen ei oo paha. Mut kun tää on tätä suota, ja se on just semmoista, minkä mä nimesin Lemmenjoellakin paakkusuoksi. Et semmoista kauheet paakkuja uraa koko ajan, ja sit pitää nostella jalkoja tosi paljon, ja sitten ne paakut taittuu halta, ja se on niinku tosi niinku väsyttävää, ja ei sekään haittaa, vaikka edes märät kengät. Siis mä voisin mennä tasaista suota niin, että lits lats kuuluu vaan. Mut kun noin hiton paakut. Menee kaikki mehut tommoseen. Joo. En tiedä yhtään paljonks mulla on tässä. Mä oon tullut ihan hissukseen. Just semmoista tahtia kun napostelee, että eikä oo kauheesti napostelu. Mut joo, semmonen välipäivitys. Jatketaan matkaa.
Siellä se näkyy. Autiotupa. Tarvii kiertää vaan tää järvet vielä. Ai että, lounastauko. Kello onkin 21:25. Sopivasti lounasaika. Näinkin voi näköjään käydä. Voi jumala. Onneksi oli säärystin kiinni. No. Semmonen pätkä. Melkein ylsin, mut tos näkyy mun koloa. Voiton 1-0 ja 6-2. Seinäjoen Maila Jussit voitti Mynämäen Vesan 2-0. Maila Jussit teki ottelussa kaikkiaan 15 juoksua, 10 vastustajan